Hei kaikki jousisoitin pedagogiikasta kiinnostuneet. Nimeni on Yvonne Frie ja olen viulunsoiton opettaja ja viulupedagogiikan lehtori Sibelius Akatemiassa. Olen Suomen jousisoitin opettajat ry:n hallituksen jäsen. ESTAN eli European String Teacher Association 54. kansainvälinen konferenssi järjestetään Suomessa 2026. Jousipedagogit ja tutkijat ympäri maailmaa kokoontuvat Helsinkiin vaihtamaan näkemyksiä nykyaikaisesta opetuksesta ja oppimisesta. Nyt sinun mielikuvitustasi tarvitaan. Tarvitsemme nimen konferenssillemme. Aiempien konferenssien otsikoja olivat Celebrating Diversity in String Teaching, Connecting People, Enabling the Inner Musician to Blossom. Mikä otsikko saisi ihmiset kiinnostumaan Helsingin konferenssista niin paljon, että he odottaisivat sitä innolla? Kommentoi SJU ESTA Finlandin Facebook-sivulla, Instagramissa tai lähetä sähköpostia. Ja jos et vielä ole SJUn jäsen, liity. Älä missaa tilaisuutta olla osa hienoa yhteisöä, jossa päivitämme osaamistamme yhdessä. Uudet näkökulmat inspiroivat meitä ja meidän kauttamme oppilaitamme. Toivottavasti nähdään pian.